Mistähän tää kaikki sai oikein alkunsa? Mietipä sitä. Kuka teki mitä ja kenen kanssa? Terve. Anteeksi nyt vaan. Tuo on vaan niin hirvittävän vaikea puhua omista ongelmistaan täysin ventovieraalle ihmiselle. Älä sinä kuule rupea neuvomaan mua! Tiedetään mikä paskiainen mä oikein oon, ei tarvitse muistuttaa. Se ei tiedä millainen jätkä mä todellisuudessa on. Kai tässä on vaan tunnustettava, ettei mua mitkään terapiat pysty enää auttamaan. Kaikki haluaa mut pois silmistään ja mahdollisimman nopeasti. Joo, no. Puhutaan siitä sitten vaikka myöhemmin. Ja siksi toiseksi ei mulla olisi ollut varaa edes siihen takuuvuokraan. Ja se on ihan kokonaan Lassen ansiota. Yrittää se pitäisi. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Ensin se pyytää mua metsällä. Ja sitten peruu koko reissu. Kyllähän mä olisin sitä voinut vähän kovistella. Ja Paula piti sitä ihan hyvänä juttuna. Vaan harakoille meni sekin nöyryytys. Torpaa tulee ne, että tukka lähti. Ja ihan syyttä suhta. Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Eikä mua olisi kiinnostanutkaan juoskoon Lasse yksinään siellä hirvien perässä. No toivottavasti meikäläinen ei ammu hengiltä ketään kaksijalkasta. Vai pitäisi tässä vielä rauhoittua, kun mun naiseni vehtaa ties millä markkinoilla. Ja se on hyvä asia se. Vastaa se nyt tähän kännykkään, niin mä voisin selittää kaiken ihan oikein päin. Jaa, mutta meikäläinen voisi tässä välillä ottaa lautasellisen hernessoppaa. Koko rahalla. 5 eurolla. Kiitos. Siinä on herkkua teille molemmille. Rahkapullia ja nää on vielä ihan lämpimiä. Turhaa ostin nuokin rehut. Sieviselle mä en niitä ainakaan takaisin vii. Mä tein tolle jätkälle täysin selväksi, että jättää sut rauhaan. Siinä se sätki niin kuin joku kärpänen. Jospa se Tanjakin siitä vähän vielä pehmenisi. Se ei tiedä millainen jätkä mä todellisuudessa on. Tekopyhä paska. Aivan varmasti. Ja siitä mä oon tosi iloinen. Ei. Mä en tiedä. Vaan ole kerrankin hiljaa!